TPS:n maalille, kun 3 minuuttia täyttyy. Lahdenmäki ei nyt palloon pääse, Kampe, ja sitten ei pääse jatkossa siihen ohjaamaan Muinonen, ja Kopotsev hoitaa tuon homman. Jälleen Ropsilta hurjan kova prässi tuolta ylhäältä. Lähde. Ei ole tilaa. Hyvin tuli Laatikainen tuohon ilmapalloon. Ja Kampe liukkaa. Muinonen leikkaa keskelle. Pistää sitten hyvän paikan. Ja siinä oli Kokko vähällä päästä läpi. Ja sitten tulee vapaa potku aivan tuosta rangaistusalueella. Ropsi on ottanut nyt sen isännän otteen. Nyt on VPS todella testissä, niin kuin Juomalinen laittaa Glennonille. Tai yritti laittaa Glennonille, mutta sen hoitaa Hämäläinen. Kampe. Hyvät pyörähdykset Kampelta ja sitten pelataan vielä omiaan. Vasenjalkaisena ei pääse kuitenkaan laukomaan. Lampi hakee sitten omiaan oikeasta reunasta. Rops välissä, Kampe. Pirinen. Tamminen joutuu pelaamaan alaspäin Lampi. Koskimaa. Tällä kertaa Lähde hakemassa palloa alhaalla. Okkonen. Kampe tulee hyvin, leikkaa tuohon tilanteeseen, saako raukaisupaikan, harhauttelee siinä Koskimaata, tila loppuu, yrittää kantaa. Nyt ei Kampe tuossa tilanteessa oikein ollut aktiivinen, mutta toki jatkotilanteessa hoitaa pallon omillensa. Kokkoa haetaan, Koskimaa kamppailussa mukana, Koskimaa pääsee päineen väliin, paikka Tammista hakee, Pirinen pääsee siihen väliin, pallo pompahtelee siinä, Kampe pienessä tilassa pelaa. Kampe liikkeelle. Tamminen joutuu vähän keskemmäksi. Glennon on kiertänyt nyt oikeaan reunaan. Takaa nousee veli Lampi, Laatikainen. Nyt on ropsipallottelussa rauhallisuutta. Vasemmalta tullaan nyt Kampe. Pirinen. Siihen ei tarvi kummoista kosketusta, kun se muuttaa suuntaa ja on maalivahdille vaikea torjuttava. Lampi ja Tamminen pelaavat hyvin. Sieltä lähtee Hämäläisen heitto. Irtopallo, ei päässyt Kampe siihen laukomaan. Ja Pirinen lähtee vasurilla reunaan. Voutilainen, pallo kimmahtaa. Se tulee kuitenkin Lammelle. Ja Kampe pelaamista sillä tavalla, että VPS ei pysty tuota varsin matalalla olevaa Rops-porukkaa nyt tuosta läpäisemään. Ja Ropsin vapaarilla Kampea takapäin. Ja pallo pantiin nopeasti lyhyellä peliin. Rajaheitolla jatkamaan. Ja Kampe pelissä jälleen. Pelaa siitä vaan Ropsille pallo. Pirinen. Kampe menossa HJK:hon. Keskialueella tullaan hieman jaloille. Kampe siinä. Mäkitalo. Mäkitalon hyvännäköinen keskitys takatolpalle ja sinne juoksee Kampe. Tilanne jatkuu edelleen. Kamerunilainen pelaa alaspäin, Saksman. Edelleen jatkuu tilanne, keskitys tulee. Jalas tyhjät laidalta pois, Onovom kuitenkin mukana. Saksmanin keskitys, se tulee hyvin Kampelle. Kampe alaspäin, Mäkitalo. Jalaston selkään, mutta peli saa edelleen jatkua. Kampe vasemmalla laidalla. Hakee keskitystä. Paidassa Veikkausliigassa. Lensi ikävästi niskat edellä kentällä. Sakselamme keskittää. Kampe pudottaa hyvin ja Mäkitalo pääsee kokeilemaan. Koska missään nimessä tähän palloon myöskään saa. Vasemmalla Kampe. Keskitys Tatomirovic. Päineen välissä. Toi Antamon pilli. Lupa on annettu. Mä Saksella matala pallo. Se tulee vaarallisesti. Ja mikä paikka Hämäläisellä. Mutta Dene jälleen torjuu. Jalaston Tatomirovicin kautta. Mutta tässä sitten. Jalasto voittaa tämän pääpallon kokkoamaan vastaan. Kampe. Haastaa Sorsaa.
Ja näin sitten soi Antamon kierteinen pallo tulee loistavasti! Jälleen Pirinen näppärästi pelataan seinällä eteenpäin. Kambe Kambe laukoo! Ai mikä laukaus! Oikealta menee Hitusen ohi. Vaikeasta takakerrasta oli, siinä olivat HJK:n topparit Kokkoa vastaan pääpalloissa, mikä oli ehkä hieman yllättävää. Ja jälleen on Taylor laukauspaikka. Ja me selvittää tilanteen mainiosti. Kambe Kambe. Ja HJK ottaa nyt kyllä vastaan. Kambe Kambe. Mäkitalo. Mäkitalo. Kambe Kambe. Astaa Sorsaa, Kambe Kambe vasemmalta, keskitys, se on ihan hyvä. Tämä kuitenkin... Levittää toiselle puolelle Kambe Kambe. Jalasto peittää hyvin, sitten Kambe Kambe pelaa tilanteen loppuun asti hyvin, keskitys, mutta suoraan menee Deenen hyppysiin tämä keskitys. 90 minuuttia täynnä.